radio. Mä oon kuullut Villin tarina siitä, että sä oot myöskin opiskellut muun muassa Herbie Hancockin kanssa. Pitääkö tää paikkaansa? Joo, mä tapasin Herbin aikoinaan Bostonissa ja mä tapasin oikeastaan Herbin, ehkä se oli Suomessa jo. Ja mä opiskelin siihen aikaan Bostonissa semmoisen tunnetun pianopedagogin johdolla, joka nimeltä Margaret Shaloff. Muun muassa Keith Jarrett on käynyt Shaloffin oppilaana, ketä siellä oli vielä, Chick Corea. Madame Shaloff oli Bostonin semmoinen merkittävä pianopedagogi, jonka luonne kävi jazz-pianistit hakemassa vähän näitä pianoteknisiä neuvoja. Mä muistan, Herbillä oli ollut joku pieni ongelma soittamisessa kanssa ja se halusi mennä tarkistamaan vähän ansatsiaan. Niin mä sanoin, että miksi et sä tuu käymään mun pianosot opettajalle Madame Shaloffilla. Sitten se rupesi käymään siellä. Herbie asui siihen aikaan New Yorkissa, tuli punaisella Porschella aina Bostoniin. Sitten mä vähän hengattiin kanssa Herbien kanssa. Meillä oli hauskoja päiviä ja iltoja Bostonissa vuonna jotain, 69. Seuraavaksi Basso Live. Hei, kenna palaa. Yes. Hyvät naiset ja herrat, basson kuuntelijat, Heikki Sarmanto. Kiitos molemmille vierailusta ja onnea ja menestystä elämässä. Kiitos paljon ja kiitoksia. Oli aivan fantastista tulla tänne keskustelemaan ja asioista ja vähän soittelemaan. Ja toivottavasti tavataan. Kutsukaa mut ensi kerran niille jatkoille. Todellakin. Levykaupoissa. Basso Radio.